Se olisi Rovaniemi. Ja tällä linja-autopysäkillä tässä paikalla 20 vuotta sitten rysäytin muuten ajokortittomana poliisin ratsiaan. Ja se oli tällä linja-autopysäkillä. Mutta oli joku tehovalvontameininki siinä menossa ja siinä kävi sellainen homma, että katsottiin ainoastaan turvavyö ja pilli suuhun. Ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvät muistot Rovaniemen poliisista siis toisin sanoen. Että tällaistakin voisi tapahtua.